tosiaan entiteettialbumi. Projekti lähti käyntiin keväällä 2012. Mä olin sävellellyt useamman biisin sinne jo valmiiksi, mutta ajatus albumista tosiaan lähti February Album Writing Monthin aikana helmikuussa 2012. Sävelsin viimeiset biisit sinne albumille. Ja tosiaan mulla oli Mikko Juhani siinä sitten auttavana kätenä tuottajana. Vähän antamassa perspektiiviä, mielipidettä. Vähän rakennettiin siinä sitä kokonaisuutta. Tosiaan alkuperäiset suunnitelmat silloin siitä helmikuussa 2012 lähti vielä muuttumaan. Siellä vaihtui pari biisiä vuoteen 2014 mennessä. 2014 se oli tarkoitus se albumi julkaista, mutta sitten se jäi. Ja tuli jokunen biisi ja sitten alkoi tulemaan noita muita bändiprokkiksi niin paljon. Alkoi viemään enemmän aikaa ja noi solo-hommat taustalle silloin 2014 aikoihin. Ja 2015kin oikeastaan. Mut sitten 2016 oikeastaan heräsi taas se ajatus, että pitäisiköhän tää entiteetti tähän loppuun. Niin kun tosiaan tein sitä alkuperäistä entiteettialbumia Rare Earth Elements nimellä. Biisit oli englanniksi. Ja siis albumin nimi oli This Entity. Ja siinä vaiheessa. Mut sitten vaihoin kielen suomeksi. Ja aloin tekemään tosiaan Late Honkola nimellä musiikkia. Niin se jotenkin lähti siitä luonnistumaan, alkoi tulemaan semmoinen selkeä visio, että mihin tämä homma kannattaa viedä. Ja biisit vaihtui totta kai todella radikaalisti, uudet biisit totta kai kehiin. Ja muutenkin siis oma soolotuotanto alkoi olemaan enemmän just tällaista puhasta hardcore-paahtoa. Niin piti vähän miettiä sitten kokonaisuutta uusiksi. Tosiaan niin jätin suurimman osan alkuperäisistä biisi-ideoista ihan suosiolla pois. Ja otin sinne sitten totta kai ne hardcore-paahdot uusina versioina. Elikkä sieltä löytyi tosiaan sitten jälleenrakentajat Hävetkää. Ja nyt sitten viimeisin sinkku Murrettu, mikä on post-hardcorea, ehkä metalcorea. Miten sen haluaa määritellä? Mä en ihan tiedä mitä se on. Mut joo, no tosiaan siellä kaksi biisiä on alkuperäiseltä This Entity idealta, eli kaksi viimeistä biisiä, Entiteetti ja Epiloginne, mitkä myös on ehkä meikäläisellä yhdet henkilökohtaisimmista biiseistä ikinä. Impregnointi oli ihan siis tämän niin kuin jamista lähtenyt. Se oli ihan tarkoituskin olla jo introbiisi sen. Se on itse asiassa yksi ensimmäisiä biisejä, mitä tällä niin kuin NSUL entiteettialbumille tuli. Se oli tarkoitus niin kuin alussa lähtienkin olla intro-raita. Elikkä kunnon louhintaa drop A, drop D:stä. Ja se lähti ihan jammailusta. Jammailin Easy Drummerin tuohon johonkin mesukkahin biisin rumpufilleihin. Rumpukomppeihin. Olisiko ollut Lethargica tai joku vastaava. En muista mikä biisi se oli, mistä se idea niin kuin tuli. Jostain kompista, mitä mä lähdin sitten jatkojalostamaan, rakentamaan. Siis se komppihan ei ole todellakaan suoraan kopioitu Mesukkahin biisistä, ei. Mutta idea lähti niin kuin siitä. Inspis tuli sieltä. No, Yrittänyttä laitetaan hän oli ihan muutenkin kannanottoa koko Suomen hallituspolitiikkaan tähän, mitenkä ollaan, tehty Suomesta niin kuin, Suomesta ollaan tehty käytännössä yritys, sitä johdetaan kuin yritystä. Halutaan vaan tehdä voittoa, halutaan tehdä säästöä, unohtaa niin kuin ihmiset. Ja totuushan on se, että Suomessa ei yrittämisellä rikastu, sulla pitäisi olla sitten pääomaa. Niin tämä biisi hän kertoo suoraan sattuna niin kuin pienyrittäjän taistelusta koneistoa vastaan, minkä loppujen lopuksi häviää. Ehkä vähän niin kuin
No ei voi sanoa, että olisi niin kuin omakohtaista kokemusta. Olen totta kai yrittäjä myöskin. Minulla on tosiaan se toiminimi. Mutta että niin kuin sanoisi, että mulla olisi niin kuin asiat mennyt noin huonosti, miten tässä kappaleessa menee. Että on taas inspiraatiossa saanut sitten tuolta, mitä on lukenut foorumeilta, haastatteluista. On lukenut niitä kauhutarinoita. Niin, tämä on ihan suoraan näin hallituspolitiikalle. Hävetkää. Hävetkää on suurimmilta osin lainausta Emma Karin puheesta, minkä hän piti eduskunnassa tasa-arvoisen avioliittolain puolesta. Ja hän oli laittanut itse asiassa tämän puheen videona Facebookissa ja nimenomaan nimellä Hävetkää. Otin siitä sitten kopin, koska se oli yksi vaikuttavimpia puheita, mitä mä oon ikinä missään nähnyt. Se, miten kylmästi hän toi asian esille, että minkä takia niin kuin ihmisiä pitää syrjiä, ihmisiä pitää väheksyä. Ihmiset ei saa rakastaa sellaisena kuin he ovat, sellaisia ihmisiä, ketä he haluavat, vaan ajatellaan vieläkin kuin siellä keskiajalla, että pitää olla se ydinperhe, nainen, mies, lapsia. That's it. Se, että tehtiin niin kuin sateenkaariperheille, yritettiin tehdä sitä viimeistä kiusaa vielä. Mutta onneksi rakkaus voitti. Luojan kiitos, se voitti. No okei, luojan kiitos on ehkä vähän väärä ilmaisu tähän, mutta anyway, kumminkin niin rakkaus voitti, niin kuin sen kuuluukin minun mielestä. Niin hävetkää on lähtenyt ihan siitä. Jälleenrakentajat. Jälleenrakentajathan on ensimmäinen näitä meikäläisen oikein kunnon hardcore-biisejä. Ja sekin on julkaistu täällä Spotifyssa, YouTubessa, Deezerissä ja niin edelleen. Niin kuin Hävetkääkin. Mutta Jälleenrakentajat on taas ihan suoraan tällä lailla Suomen hallituspolitiikkaa vastaan. Sitä mitenkä Suomen niin kuin työttömiä kohdellaan. Itse olen onnellisessa asemassa, että olen todellakin töissä, niin kuin päivätöissä. Ja tänä päivätössä vuorotöissähän mä oon, mutta anyway, ymmärrätte mun pointin. Ja sitten vielä yrittäjä päälle. Itse olen todella onnellisessa asemassa siinä, mutta kaikki ei ole. Ja tää on meikäläisen kannanotto siihen. Työn kautta saarnataan pöydän takaa. Vanhat tavat ei toimi. Mutta silti yritetään, silti hakataan sit päätä seinään. Ja tässäkin niin kun itse asiassa on suoria lainauksia Suomen hallituspuolueiden ja ylipäätään puolueiden vaalisloganeista. Ja näillä vaalisloganeilla mä yritin saada sitä kärjistystä siihen, mitä tämä meininkihan tosissaan on, mitenkä minä näen ja koen Suomen poliittisen tilanteen tällä hetkellä. Äärimmäisen kantaa ottava biisi. Allekirjoitan tismalleen kaiken, mitä sanon. Plus, että tässä niin kuin ylipäätään jotain muutenkin vähän kantaa Suomen nykymentaliteettiin. Se, että ajatellaan vain rahaa, unohdetaan se ihminen, unohdetaan inhimilliset tarpeet. Ajatellaan naivisti vaan sitä tulosta, sitä tosissaan sitten rahaa. Raha on niin kaikki. Et mun mielestä se ajatusmaailma on vaan sairasta. Leikataan niin kuin pieniltä avustusjärjestöiltä tukia. Ja ihan siis aivan niin kuin käsittämätön meininki. Ja jotenkin on tuntunut, että siis tämä biisihän on pari vuotta vanha jo. Muistaakseni. Ensimmäisen jälleenrakentajan tein pari vuotta sitten, ensimmäisen version siitä, niin musta tuntuu, että tämä biisi on edelleenkin erittäin ajankohtainen, koska se tilanne on vaan kärjistynyt siitä, että istuu edelleen tähän päivään minun mielestä erittäin hyvin.
valssi. Valssi on itse asiassa kans yksi vanhimpia biisejä, mitä tällä albumille tuli tehtyä. Se itse asiassa on niin vanha se biisi, se on tehty, ellei peräti vuonna 2011 jo. Olisiko 2012 kuitenkin. Niin. Se oli yhdelle vanhalle bändiprokkikselle tehty semmonen rockbiisi, mutta se muotoutui sitten tällaiseen niin kuin välisoittomuotoon. Biisihän on sulla alun perin tosi pitkä, unkahtava. Mä en itse asiassa alkuperäisiä englanninkielisiä tekstejä lähtenyt kääntämään suomeksi, koska en välttämättä koe sitä, tai en kokenut tarpeelliseksi jakaa tota biisiä niin kuin sellaisenaan, vaan halusin tehdä siitä niin kuin uusinta versio. Elikkä siinä on niin kuin käytännössä alkuperäisen Last Dance of This Nightin C-osa käytännössä. Mitä mä sit vähän muokkasin, että siellä on vähän monimutkaisempaa soloa ehkä, liidiä. Vähän sellainen modernisoin sitä. Et se on tarkoitus olla välisoitto, koska albumihan on niinku käytännössä kahdessa osassa. Tää toimii vähän semmoisena niinku väliaikana. Sellainen esirippu, mikä hetkeksi aikaa laskeutuu ennen loppualbumia. Koska alkuosa albumista antaa punkkipahtoa enemmän. Ja loppuosa albumi on enemmän semmoista fiilistelyä. Se menee ihan puhtaasti sinne alternative metallin puolelle. Ja se levy vaan rankkenee sitten loppuun kohti. Niin tosiaan valssin oli tarkoitus olla siinä niin välisoittaa. Murrettu. Murrettu itse asiassa on tuorein biisi, mitä tällä albumilla on sävelletty. Se tuli nyt februari album Writing Monthin aikana helmikuussa. Biisi tuli todella nopeasti, se kehittyi hirveet kyyt ja sen tuli sanat hirveän nopeasti. Ja huhtikuussahan mä julkaisin siitä jo sinkun. Ja tää tosiaan niin on sama biisi, mutta uudelleen miksattuna. Siellä on jotain tiettyjä elementtejä vähän vedetty tarkemmin. Se on hiottu sit biisi ja mä saan sen kuulostamaan vielä enemmän siltä, kun mä halusin sen kuulostamaan. Ja tekstiltäänhän murrettu kertoo perheen ja lähisuuden väkivallasta. Sitä, että miten niin kuin viinan käyttö, alkoholismi vaikuttaa perheisiin, perhe-elämään. Alkoholismin aiheuttava itsetuhoisuus, se miten niin kuin kokee. Tämä on niin kuin, sanotaanko näin, että tämä on niin kuin kerrottu lapsen näkökulmasta tämä biisi. Kun joutuu kokemaan sen alkoholismi elämän helvettiä. Ja tässä biisissä on, pakko myöntää, niin siellä on jotain omakohtaista kokemustakin löytyy sieltä. Tämä on tavallaan todella henkilökohtainen biisi myöskin. Se, että ei enää jaksa sitä viinan aiheuttamaa paskaa, mikä sieltä tulee. Ja niin. Mä en ehkä enempää lähde avaamaan noita lyrikoita, koska jokainen voi eri tavalla sitten siihen kappaleeseen samaistua. Niin mä en lähde sitä sen enempää avaamaan, mutta tosiaan niin murrettu on kappaleen alkoholismin tuottamasta tuskasta, mitä se aiheuttaa läheisille. Entiteetti. Entiteetti on ehdottomasti henkilökohtaisin kappale, mitä mä oon ikinä kirjoittanut. Siis entiteettihän on ihan suoraan meikäläisen monologi itselle. Talvella 2012. Mä olin justiinsa. Mä olin käynyt jonkin aikaa psykoterapiaa. Mulla oli silloin vaikea masennus.
paniikki- ja ahdistuneisuushäiriö. Ja mä olin aloittanut psykodynaamisen psykoterapian. Ja mä olin just vähän niin kuin alkanut pääsemään jaloilleen. Tämä on henkilökohtainen tarina siitä, että miten sä oot saanut vähän niin kuin elämää niin kuin takaisin jaloilleen. Sä oot päässyt vähän niin kuin, sä pysyt just nipinapin jaloilla. Sä oot alkanut saamaan niin kuin asiat kondikseen, vähän niin kuin asioita järjestykseen päässä. Mut sitten ulkopuolinen taho tulee ja vetää sulta jalat alta. Se vetää jalat alta niin pahasti, että sä vaivut takaisin sinne paskaan, mistä sä oot just päässyt ylös. Meet sinne. Se tulee niin kuin kertalaakista. Se, että sä kuvittelet, että sä handlaat sen tilanteen, mutta sä et handlaa, koska se tilanne on niin järkyttävän voimakas. Sä et pysty niin kuin siinä tilanteessa tekemään mitään. Ja tääkin tuli yhdestä erästä todella läheisestä ihmissuhteesta. Ja sanotaanko näin, että silloin se oma terapia veti todella paljon takapakkia. Mä joudun jättämään itteni todella pahasti syrjään siinä. Unohtamaan itteni. Huolehtimaan enemmän muiden tarpeista siinä vaiheessa. Niin tämä biisi kertoo ihan puhtaasti siitä. Tämä on semmoinen kappale, mitä mä en pysty vetämään itkemättä. Kyllä, meikäläisenkin kaltainen mies, niin tämä on niitä biisejä, missä mä palaan sinne, tavallaan sinne vanhaan paskaan, vaikka mä oon siitä selvinnyt ja mä oon päässyt yli siitä. Mutta silti tähän biisiin on työnnetty, tähän on padottu niin paljon sydänverta, tähän on pistetty. Tähän biisin tekstiin, tähän biisiin ylipäätään. Tähän on pistetty niin paljon sydänverta ja omaa sielua. Tää oli niin kun yksi niitä keinoja, millä mä selvisin siitä tilanteesta, just että mä tein tämän biisin. Ja tää niin kun, niin, tää on yksi itselle tärkeimpiä biisejä ikinä. Sen takia sen albumi. Ja sen takia tämän albumin nimi on Entiteetti. Ja sen vanhankin alkuperäisen idän nimi oli nimenomaan This Entity, koska tämä oli just nimenomaan se biisi, mihin tämä albumi niinku kulminoitu. Tämä on niinku se nimikkobiisi. Tässä ollaan niinku syvimmillään tässä albumissa. Tämä on niinku se kulminaatiopiste. Mut joo, ehdottomasti niinku itselle tärkein biisi, mitä on kirjoittanut ikinä. Epilogimme. Epilogimme on levyn rankin ja raskain biisi. Ei pelkälteen niin kuin lyyrisesti, vaan myöskin soundeltaan. Siis tämä biisi on käytännössä, mitä se nyt voisi sanoa? Se on bläkkenet death metallia melkein. Siis siellä on bläkkiselementtejä, siellä on death metallia. Siis melkein voisi sanoa, että Behemoth ja Periferi apinointia. Kun risteytetään Behemoth ja Periferi. Se oli se niin kuin alkuperäinen idea tässä soundin maailmallisesti. Ja lyrikoissahan on metafora post-apokalyptisesta maailmasta. Se maailma on tuhottu. Ja vaeltelee yksin kumppaninsa kanssa siellä pilatulla ja raiskatulla maalla. Mutta siis tämä post-apokalyptinen maailmahan on vain metafora. Se on metafora tuhotulle mielelle. Sille kun ihmismieli särkyy, murtuu. Se on tarina itsetuhoisuudesta. Sitä, että mitenkä katoaa omien demoniensa kanssa. Kans todella syvällinen teksti. Siis en lähde sen enempää myöskään avaamaan näitä tekstejä, koska jokainen voi samaistua tosiaan eri tavalla näihin biiseihin. Mutta siis
tämä on tavallaan myös monologi niin kuin omasta taistelusta niin kuin mun omien demonien kanssa, oman itsetuhoisuuden kanssa, mitä mulla aikoinaan oli. Tämä on myös aivan järjettömän rankka biisi vetää. Ei siellä tätä biisiä vetäessä mä en itke, mutta tämä on myös niin kuin niitä, missä mä pääsen fiiliksiin, kun mä vedän. Niin mun mielestä justiinsa tämä entiteetti ja epilogimme oli niin kuin täydelliset päätökset tälle albumille. Ja ihmisrotu lepää rauhassa. Niin siinä hyvästellään koko maailma. Siinä hyvästellään sosiaalinen ympäristö. Se on aika kylmä ja karu lopetus albumille, mutta mä en olisi keksinyt parempaa lopetusta sille. Mut joo, siinä vähän niin kuin meikäläisen tarinaa niin kuin biisien takaa. Tosiaan mentiin aika syvälliselle tasolle. Mä en itse asiassa varmaan tässä vlogissa ole ikinä avautunut mun asioista syvällisesti. Mä en ole ikinä lähtenyt avaamaan esimerkiksi mun mielenterveysongelmista täällä. Niin. Tosiaan nythän mulla on kaikki hyvin, ei ole mitään hätää sillä lailla. Ei todellakaan, mun psykoterapia loppui useampi vuosi sitten jo. Ei, tässä ei ole enää todellakaan mitään hätää, kaikki on hyvin. Ei siinä. Mutta että tosiaan koin tarpeelliseksi vähän ehkä avata näitä taustoja näissä biiseissä. Ja just, että miten paljon se, että mä sain tämän albumin pihalle, niin miten paljon se merkkaa mulle. Se merkkaa mulle aivan vitusti. Siis useamman vuoden työ. Ja se, että turhauduin aivan helvetisti, kun en tiennyt, että saanko mä tätä albumia ikinä pihalle. Kykenenkö mä laittamaan tätä pihalle? Olenko mä henkisesti valmis siihen? Koska tuntui, että aikaisemmin mä en ollut valmis. Nyt mä olin siis tapahtumista, missä noissa biiseissä kerrotaan, on kulunut niin pitkä tovi jo, että niistä on päässyt yli. Niitä pystyy katsomaan eri perspektiivissä noita biisejä. Niitä pystyy kuuntelemaan, soittamaan eri tavalla. Niin nyt kokin vasta olevansa niin kuin henkisesti valmis siihen, että tämä albumi on mahdollista heittää pihalle. Mä olen sanoin kuvaamattoman onnellinen siitä, että mä sain tämän albumin tehtyä. Mä sain sen pihalle. Mä olen aivan sanoin kuvaamattoman onnellinen siitä. Ja kiitos teille kaikille, jotka mun musiikki todellakin täällä kuuntelette. Se merkkaa mulle enemmän, mitä te luulette. Koska niihin on kumminkin aina sitä omaa tunnetta, omaa tarinaa kerrottu niissä biiseissä. Niin se, että ihmiset kuuntelee, tykkää, kommentoi. Se merkkaa mulle aivan käsittämättömän paljon. Siis todellakin siis niin. Mut siinä oli niinku entiteetti biisiltä. Tuli aika pitkä video. Teis mitään. Ei siinä. Kiitos, kun katsoit, kuuntelit mun jorinaa. Ei siinä. Me näkyllään sitten taas ensi videossa. Ensi video on varmasti vähän iloisempi sen takaan. Siellä on tulossa muutamakin. Ja tässä on itse asiassa nyt tapahtunut yksi todella merkittävä juttu, minkä mä avaan sitten vasta. No se asia on jo 100% varma, mutta mä kerron sen sitten myöhemmin. Aivan siis niin kuin todella merkittävä juttu itselle myös. Semmoinen, että no, okei, okay, mä en spoilaa mitään. En spoilaa mitään. Mut anyway, niin ei siinä. Minä kiitän ja kumarran. Nähdään seuraavassa.